editti tuohon alkuun. Laittakaa kommenttikenttään vaikka, mikä on paras. Mä tiedän, että ei siellä mitään oikein hyviä ole, ja moni on protoasteella, mutta niin kuin sanottuna, harjoitusaika jää lyhyeksi. Video on pari. Tere yhtys. Kuvaillaan uusi video. Mä olen tosiaan muusikoja, ties minkä ohella nykyään varmaan toimittajakin lasketaan eskuntasarjasta, niin imitaatio on ollut kiinnostava pienestä asti. Mä olen huomannut, että mulla ei ole kovin taipuussa ääni, mutta tietyissä hahmoissa on, henkilöissä on tiettyjä piirteitä, jotka on vaan helppo saada, vaikka se ei kuulosta suoraan siltä, ja siinä on se joku jopa tunnistettava asia. Jos lähdetään vaikka Andy McCoystä, niin se on semmoinen lievä synkki. Mulla on taskussa, hän nyt ei mennyt tulla, mulla on taskussa $30, se on vähän semmoinen, ja sit se laittaa vauhtia, ja sit kyllä voisi sanoa, se on Mike Monroe. Odotan sen, mulla on taskussa $30, joo, se on tommonen vähän synkyttävä, että Juhani Tarminen. Kaikki on siis hyvät veljet. Meillä on tässä ketjus 3 kovaa koota, koivu ja selänne. Yksi tuttava tekee tonkin paremmin, mutta se meni nyt tähän. Presidentin tämän klassikko Kekkos mä en rupea tekemään ja aikaisempi, niin ei mitään semmoista ihmeellispiirrettä siinä äänessä. Mutta sitten Mauno Koivisto heti. Koivisto, se on helppo tietää, niin se rupeaa nouja, rummuraa ja sitten se muu sellainen vähän. Niin kuin sisäänpäin hiljempaa. Mä kiitin, että mun kanssa pyörittiin Residentin linnassa 12 vuotta ja en mä tehnyt mitään. Tarttiisi varmaan tehdä jotain jo, niin monen kertaa semmoinen ilmanpiiri, että olisi tarttinut, mutta en mä pörjätä ja tehnyt vaan. Ja nyt mä olen kuollut ja vielä en mä ole tehnyt mitään. Ja sitten yrittääkö se joku näkymätön käsi viedä minulta hattua päästä? No se olisi vaan tavatonta. Ja sitten tuli tämä tuntematon diplomaatti vuoden 94 vaaleissa ja vei sitten yhtäkkiä Elisabeth Reiniltä tuo valivoitoja. Ja minä valitettavasti muistetaanko tästä valitettavasti hokemasta ja Nobelin rauhanpalkintoja kaadui sitten vielä lentoasemaan portaissakin. Ja sitten tuli sellainen nainen seuraavaksi sitten. Ei voittanut minua nainen, mutta ministössä oli voittinainen ja hän oli sitten Tauja Havonen. Havonen on klassikkohahmo, se on se sössytyslievä, johon se perustuu Tauja Havonen, Pentti Avajärvin mielen. Niin Pentti käytetään Vaaka Wambo, ja se tarkoittaa siis Vaaka Rambo ja Vaaka Mambo. Mutta kyllä tuo muumio Tauja Havonen on myös mumimammakin kutsuttu ja se on mäntäinen. Ja sitten seuraava toveri oli sellainen, kun hävisi jo 2 kertaa. Ei muuten kuin 2000 hävisi muuten Esko Aho, mutta Niinistössä oli jip jip, hävisi vuonna 2006 tälle Halosille. Ja eikä olisi asiallisempaa ottaa käyttöön. Ja nyt tämä vaihtui jo niin tosiaan. Päivänpolitiikasta yksi henkilö horittaa yksi ääni. Jussi Halla-aho. Se oli noin. Ja sitten tietysti valtiovarainministeri Matti Vanhanen jäämäinen tuonne tonttikaupat vuonna 2009 ja ero vaimosta ja sellaista sitten siinä oli. Myöskin, eiköhän siinä ole Suomi-poliitikkoja tarpeeksi, olisiko? Joo, ei enää täällä ole mitään helppoa. Soini nyt on semmoinen, mä olen liian laiha, etteihän mä sitä ääntä. Kyllä, laiha. Jänkipolitiikka. Nyt kaikki miettii, että ei mulla ole hyvä Trumpia, se on vaan pari sanaa. China. Sitten käsiliikkeestä huge. Se on vähän semmoinen enää. Jimmy Fallon vetää se oikein enää sillä. Great. Ei noin vaan great. Fantastic. Ratings are gonna be huge. Se huuli rullaa tässä nyt vetää sen väärällä. Huge. This is witch hunt, Joe Biden, never mind the election. Enää mitään hyviä, mutta aiemmin, niin kuin mä sanoin, kaikista joku piirre. Treenaaminen jäänyt vähän vähälle, muun muassa viime aikoina. Mitäs muuta jäänkin aamua? Hillary Clinton on shut up, man. Se on jännä se Bidenin puhe, se on sellainen.
melkein niin joku asteessa nuorisokieltä, vai äijäkeen kuvaa vauhti 80, tota, olisiko joku? George W. Bush. I'm gonna be president, that's wicked. Ei, toi on vaan Phil Ferrell-imitaatiosta huono imitaatio. Muutama vanha jenki uutisankuri oli ihan hyvin. I'm so broke of the NBC, nothing news, and I'm gonna be Broco is very tired and like this. Sit Wolf Blitzer. I'm Wolf Blitzer and welcome to the situation room. Siis normaali kielä. Stand a couple. Reporting from Washington is stand a couple. Stand a couple. I'm Jim Lehrer, anchor of the News Hour on CBS. Jos se nyt oli edes oikea firma. Jim Lehrer, olisiko sit jotain? Esa Elohranta on vähän semmonen muusikko, semmonen ääni. Elämän laulun tekijä, tarinan niskiä, verta viskiä, vaan isä oppilän tämän. Joo, lievä tommonen enääni, niin sit muita enääni. Niin. I want you, I want you. I've been on my life for an eon. Ja Willie Nelson tietenkin tenki. Ja sitten tota... It's all in the finger, niin kuin Wayne on Jennings sanoo. I'm starting to call that old faded limousine each night begins a new day. Bob Dylan on sit cuts. Like a Rolling Stone to be without a home. No direction. Ja sitä rataa. Eloranta. Bruce Springsteen, no se riippuu siitä, että teidän nuorta Brucea vai vanha Brucea. Se on semmoinen, siinä tulee välillä semmoista hennitys. Run from cages on highway, a car with a village and then still be over the line. Oh, when it's time rips the bones from your back, it's this rap, it's a suicide rash. Tommonen vähän epäselkeä ja vielä epäselkeämpi on sitten. Toinen Jersey-mies. Hell broke loose. Boom, it is everywhere. Boom, Valerie. Ah, what the hell was it that the president said? Give them all a beautiful parade instead. Hell broke loose. Tom Waits. Olisiko vielä joku... Mitä checkeriä, eikä mä en ole viittinyt harjoitella, se toki olisi aika helppo vetää. If my life, I want it all. Joo, Sean Connerykin on ihan treeniastelu. Sitten, nörttiä hauskaus, Star Wars-ahmoja. Näissäkin on kaikista. General Grievous, tai siis General Grievous, on se mitä mä olen vähän harjoitellut. Sillä on monta ääntä, mutta tietenkin tää pääni, eli Revenge of the Sith elokuvassa ja Clone Warsissa Matthew Wood, hän ei ole niinkään näyttelijä, hän on ääniteknikko, hän tekee koneella sen äänen, että se jos se tietenkin ja se luontainen puhe, niin ei kuulostakaan siltä, mitä me kuullaan siinä. Sitten siellä on lisätty George Lucasin yskä. Muutama juttu. Musta se R on semmonen jännä vaikka, General Kenobi, you are bold one, keep him. Se on vähän semmoinen niinku kuiskaus ja sit se R on, mä tein, se niinku venäläistyne. General Kenobi. Your lightsabers. Ei se ole noin, sabers, ei se ole skorlantilla. Your lightsabers will make a fine addition to my collection. Se on meidän, toi on toi meidän juttu. Oh yes, the negotiator. Tosiaan se ei tuu se noin, mistäkö mä se R on vetänyt? No, varmasti jostain. Army or not, you must realize. Tosta mä oon sen vetänyt. Ja sitten tietenkin muitakin. Mä yritin Trevi Deku-doku opiskella yksiltä, mutta ei se oikein. Se on niin Christopher Lee sivistynyt brittiaksentti. Joten joita tässä. But by our skills with a lightsaber. Twice the pride, double the fall. Ja mielenkiintoisin kaikista on Darth Sidious. Varsinkin sen jälkeen, kun se on saanut ne saatana sähköt takas vindulle, sehän ääni menee sellaisessa kehäis, mikä se toki on muutenkin. I am the Senate. Not yet. It's the reason. Then.
Se on jännä, kyllä varsinkin tosiaan sen muodonmuutoksen jälkeen se vaihtuu vähän semmoisesta, se on samaan aikaan niin kähe ja epäselkeä, mutta esimerkiksi V-kirjaimet artikuloidaan hyvin niin kuin tarkasti. Se juuri, you survived. Your evidence blinds you, Master Yoda. Now you will experience the full power of the dark side. I have waited a long time for this moment, my little green friend. At last, the Jedi and the Mo. Ja viimeinen repliikki taitaa siinä kohtauksessa mennä niin, että you will not stop me. Darth Vader will become more powerful than either of us. Toi on jollain tasolla jopa vähän niin kuin lähellä. Olisiko vielä joku muu? Hopping in the tunnel, Merin the Siltan. Ei tulla koskaan voisi kai tällaista iltaa. Topi sorsosti oikein kunnon vennetykset. Nyt yksi ekstra tähän loppuun. Märren toki. Kyllä hyvin tämä vanhempien huoleni ja lautakunta on ruvennut päätöksiä asiasta.